kausipaketissa. Ja, paljon tapahtui tämän kesän aikana. On saatu auto keväällä karmeella kiireellä läjää ja dynoreissut ja siitä ensimmäisiä testipäiviä ja niitä testejä nyt on ajettu periaatteessa koko kesä, mutta sitten loppukesään myöten osallistuttiin Kiikalassa jo ihan kisaakin ja saatiin kehikko katsastettua autoa. 7,5 häkki on nyt sisällä virallisesti leimattu ja lisenssiajotkin on suoritettu. Keväällä ei muuta kuin ilmoittaudutaan ensimmäisiin kisoihin sitten, kun ne koittaa. No Preppi ainakin lähtee seuraavan kesänä ajamaan. Ja katsotaan kaikki kyläkisat, mitä on ja mitä muuta tapahtumia nyt mahtuu vaan kalenteriin, niin koitetaan ehdottomasti kiertää, koska kalustohan tuntuu tämän kesän perusteella hyvinkin iskukykyiseltä. Ja yksi, mikä on makea ollut huomata, niin vuosien myötä, kun on auto rakennellut, niin tästä on paikallisia ystäviä, kaveria, tuttavia seurannut Facebookin kautta esimerkiksi tätä rakennusprokkista, niin kuinka paljon tämä on nyt viime metreillä sitten lopuviimein herättänyt mielenkiintoa. Kokonaisuudessaan tämä prokkis ja varsinkin kun ollaan saatu pyörille autoja liikkeelle ja pärinää putkesta ja sitä myöten myös on tarjoutunut mahdollisuus esimerkiksi tässä Heinolan kylällä niin päästä tuonne erään teollisuusyrityksen pihaa testaamaan alustasäätöjä, mitkä on ihan äärettömän tärkeässä roolissa tässä lajissa. Ja niitä ollaan jumpattu parina päivänä tosi ahkerasti ja makea nähdä, että vaikka vähän syrjässä paikka, niin ei ole 1 tai 2 tuttavaa, ketä sinne on sitten syystä tai toisesta ajautunut ja tosi makeata, että herättää tunteita ja mielenkiintoa lajia kohtaa kokonaisuudessaan. Ja kuinka hieno tilaisuus on ollut päästä testaamaan tosiaan niitä, mitä ei niin kuin tämän lajin parissa kyllä harvoin tuollaisia tilaisuuksia tulee, että pääsee. Ainakin kilpakumppanit asiasta mainitsi, että ollaan etuoikeutettuja, kun tällaiseen tilaisuuteen ollaan päästy, että pari otteeseen lyömään hanaa niin sanotusti ja kumit ruttuu. Ja se pinta, millä ollaan testailtu, niin sehän on vastannut ihan tuollaista normaali katuasfalttia, niin mainintana, että voimaa on aika paljon käytetty siellä ja saatiin muutamissa viimeisissä lähdöissä etupyörätkin jo todistetusti ilmaan, niin se on kyllä ihan makea temppu, että mitä haettu ja siellä ei ole edes takakonttia millään painoilla haettu silleen sitä asiaa, että se auto on ihan kilpailupainoissaan, niin siitä tietää, että vaikka siellä nyt pientä sutimista on havaittavissa takapyörissä, niin siltikin se voima mikä on, niin se on enemmän eteenpäin vievää. Hieno juttu nähdä ja päästä testaamaan, että niistäkin reissuista ollaan taas monta kokemusta rikkaampia. Kevät oli tosi kiireellinen. Siis, se alkoi muodostua jo talvella ajatus siitä, että loka-marraskuussa 2022 saataisiin moottoripaketti ja päästäisiin kevättalvesta dynottamaan, niin sehän osoittautuu, että sehän ei ole niin millään tapaa mahdollista, että se venyy sinne kevään korville ja niin ne vaan kuukaudet sitten, kun asioita tapahtuu, niin rullaa siinä taustalla yhtä paljon kuin tapahtuu, niin se aikakin kuluu. Se meni aika pitkälle kevääseen lopuviimein, ennen kuin tekniikka saatiin siihen malliin, että pääsi sitten oikeasti kotona tekemään tarvittavat testit ja päästiin sinne dynoon ja se on kyllä niin jännittävää aikaa, että ikinä varmaan on niin paljon jännittänyt kuin tällaista projektimoottoria, mikä tämä nyt on kokonaisuudessaan ollut, niin sen kiikuttaminen dynoon, niin tunteita herättävää homma. Mutta ei siitä selvittiin. Kalusto ehjänä dynosta, ihan muikeat lukemat sieltä. Se jäi tosin vaiheeseen, silloin meillä oli niin tiukka peräruuvi välitys perässä, että
ei mahdollistanut enempää tehoja ajaa ulos, mutta toisaalta taas se, että missään vaiheessa tätä kesää ei olla niin paljon päästy edes käyttämään tehoa, mitä dynossa saatiin mitattua, että sinällään se merkityksetöntä, mutta ainahan se olisi mukava tietää, että mikä se potentiaali tuollaisessa oikeasti on. Yltääkö se sinne, mitä tässä on tavoiteltu? Todennäköisesti hyvältä ainakin vaikuttaa nyt käyttökokemusten perusteella, mutta paljon jää reserviä seuraavalle kesälle kyllä käytettäväksi. Todella paljon. Dynoreissun jälkeen siitähän ei mennyt kovin pitkääkään, kun lähdettiin tuonne Hyvinkäälle ensimmäisiin. No, kisa sinällänsä, mutta meille ihan puhas testireissu, että nähdään, että toimiiko se auto laisinkaan. Toimihan se, mutta ehkä oletetusti ei tiennyt oikein, että mitä odottaa. Oli vähän hakemista. Ajotuntuma oli muuttunut sitten vuoden 2011 jälkeen niin voimakkaasti, että meinasi olla kuskilla hankaluuksia päästä vähän niin kuin mukaan kyytiin, että auto meinasi viedä niin sanotusti miestä ennemmin kuin mies autoa. No ei nyt ehkä ihan, mutta kyllä se oli todella hankala hahmottaa, että sit voimaa kun on reservissä paljon, niin miten se pyörii se takapillari ja näin poispäin. Ja hyviä se siellä tuntui pyörivän ja siitä selvittiin siitä reissusta. Ei jäänyt niin sanotusti muuta kuin, että kaikki nyt pelasi niin kuin pääpiirteittäin, mutta säätöjä oli ihan hirveästi tehtävänä ja alustasäädöt osoittautui tosi isotöiseksi hommaksi, että mihinkä suuntaan lähdetään arvoja viemään, että saataisiin sit voimaa rataa välittymään. Ja Hyvinkään reissun jälkeen tuli Kiikala. Kiikalassakin oltiin vielä vähän väärillä teillä. Ja se hyvin nopeasti huomattiin siellä, että mentiin sitten lopun peliin huonompaa suuntaan, kun säädettiin autoa, mutta sieltä kuitenkin niistä alusta säätöjen vastoinkäymisistä huolimatta niin omassa 1.8 vapaaluokasta pokattiin hopeapysti kotia tuomiseksi, niin vaikka jotkut asiat omasta mielestä menikin väärin, niin kyllä ne lopun peliin kuitenkin oikeaan suuntaan sinänsä meni, että autoa saatiin kulkua ja pärjättiin jo luokassa ihan hyvin. Ja aina se nyt mieltä lämmittää, kun asioissa pärjää. Mutta jotenkin jäi kuitenkin kaivelemaan siltäkin reissulta, että tykkää täydellisyyteen pyrkiä, niin jos ei sitä saavuta, sitä mitä on itselleen tavoitteeksi asettanut, niin siitä jää pian fiilis potemaa taustalle, että kaikki ei mennyt kuitenkaan sitten ihan niin kuin piti. Ja sitä asiaa on yritetty kaivaa tämän kesän aikana. Ja jälkikäteen asioita funtsittuna, niin tyytyväinen, äärettömän tyytyväinen saa olla. Saatu tosi hienosti auto pelaamaan ja miltei järjestetään joka tapahtumassa autolle ennätyksiä ajettu, mutta siltikin jotenkin tuntuu, että ihan kaikkea mitä tuo auto olisi voinut antaa, niin ei saatu kaivettua. Että ehkä rengasvalinnat tälle kesälle ja alustasäädöt ja muut, ne ei ihan täysin vielä kohdannut. Mutta se tiedetään ainakin, että seuraavalle kesälle jäi tosi paljon odotettavaa. Vesivehmaasta lähtisin siitä heittämään kyllä. Siellä käytiin ajaa tosiaan lisenssilähdöt ja osallistuttiin siinä sivussa vähän niin kuin No Prep Challenge-ryhmän perässä, niin ehkä jollain tapaa siihen, mutta ei pudotuslähtöihin kuitenkaan, mutta niin, että päästiin lisenssilähdöt ajamaan ja suoritettiin sitten niitä tarvittavia testilähtöjä siinä vielä päivän myötä. Ja tämän kesän enkathan sieltä tuli 3. lisenssilähdössä, mikä on todella makea saavutus. Ja kaikki nämä, niin yksin niitä ei olisi missään tapauksessa tullut suoritettua. Että kyllä siinä on niin kuin taustajoukot ollut tosi isossa osassa jeesaamassa, siis merkittävässä. En voi korostaa tarpeeksi sitä, kuinka iso merkitys niillä on ollut. Toinen, mikä on ollut mukava huomata
10-11 vuonna, kun käytiin ajaa Street Cupia, niin siellä tajus kuinka rennonletkeitä toimintaa varikot löytyy ja kaikki kilpakumppanit muut edesautetaan toisten pärjäämistä ja erilaisten ongelmien parissa painitaan porukalla ja saa hyviä vinkkejä, neuvoja. Niin se sama henkinen porukka löytyy edelleenkin sieltä varikolta, mitä tässä ollaan 12 vuotta taukoa pidetty. Niin ihan mielettömän hienoa huomata, että samat avustavaiset tyypit, siis vaikka ei ne ole samoja tyyppejä, mitä silloin on kohdannut siellä, niin se sama henki on tuolla tapahtumissa, että se selvästikin tähän lajiin liittyen kuuluu, että jeesataan kilpakumppaneita ja erinäisen avuin niin peesaillaan, että kaikki pääsisi niihin tavoitteisiin ja voittaisi ne haasteet, mitä on ne sitten teknisiä tai muita niin lajin parissa, niin saadaan selätettyä ne. Niin se on ollut kyllä mielenkiintoista huomata, että se sama henki on säilynyt näiden vuosien saatossa siinä tuossa porukassa ja ootan kyllä innolla, että seuraavan kesän pääsee saman porukan kanssa tekemään sinne kisailemaan. Tässä vaiheessa kun lyödään kausi pakettiin, niin mä haluan erityiskiitoksen antaa tästä hommasta, mitä tämän kesän aikana ollaan saatu aikaiseksi. Totta kai ensimmäisenä puolisolleni Helelle ja pojallani Akselille. Ne on uhrannut tosi paljon aikaa, meidän yhteistä aikaa antanut siihen, että mä oon päässyt rakentamaan auton tähän pisteeseen. Ja nyt kun sanoin, että olen päässyt ja rakentanut, niin tarkoita sitä, että mä tätä olisin yksin tehnyt, että tähän projektiin on osallistunut ihan lukemattomia määriä ihmisiä ja tärkeitä tyyppejä kaikki. Tämä on kaikkien meidän ison porukan luoma kokonaisuus. Joku on tehnyt pienemmän, joku isomman osa-alueen, mutta se kokonaisuus on saatu tiputettua radalle. Niin se on ollut makea juttu. Ja erityismainintana nyt tästä porukasta, niin ensimmäisenä kyllä, että haluan kiittää Pauli Paloniemeä, mikä on tutustuttanut tähän lajiin ja niin kun tämän lajin nimenomaan tämä tiedonkeruu, moottorinohjaus, turbotus, sahtaminen. Sieltä niin kuin ihan mieletön määrä kaverilla tietotaitoa. Se on avannut niitä asioita tosi paljon mulle ja musta tuntuu vielä, että meillä on vielä paljon seuraavan kesänä opittavaa, miksei talvellakin. Mutta ihan tosi mahtavaa, että tällaisen tietotaidon omaava ihminen antaa sitä tietoa käytettäväksi muille, niin arvostan suuresti. Toisena tälle kesälle saatu tiimiin mukaan Jukka, mikä toimii kameran takana sillä, että päästään jakamaan näitä tarinoita ja juttuja tästä rakentelusta ja kilvanajosta, niin someen niin todella iso respekti. Ihan mahtavaa, että meillä on tällainen mediapersona tiimissä. Arvostan, kiitän. Ja kolmantena Rantakari Tomi. Ihan mahtavaa. Tomilla on työkiireet ihan valtavat, mutta siltä huolimatta niin hän on lähtenyt mukaan kisareissuihin jeesaamaan teknistä puolta, jeesaamaan alustapuolta, jeesaamaan. Tosi paljon ollaan käyty keskusteluja niin kuin alustasäädöistä ja yleensäkin niin kuin teknisestä toimivuudesta. Ja Tomi on ollut mukana rakentamassa tekniikkaa kansien osalta tosi isossa osassa ja suunnitellut kanavia, virtauksia, kaikkea ihan mahtavaa. En mä tiedä, olisiko tuon moottorin osalta, en siis missään tapauksessa tällaiseen lopputulokseen en olisi päässyt ilman Tomia, mutta olisiko päässyt mihinkään ilman sitä. Hatunnoston arvoinen suoritus häneltäkin. Lagerlundin Aksu on ollut mukana joka reissulla, kyllä. Ihan mahtavaa tukemista, varikko-osaamista. Siis meillä on ollut niin lukematon määrä porukkaa jeesaamassa ympäriinsä tästä niin kuin alueelta
kaupungeista. Ollaan välillä vähän kauempanakin osia käytetty, mutta koetettu tehdä suomalaisella osaamisella ja ammattitaidolla tosi paljon ja melkein huomannut, että mitä pienempi paja, niin sitä taitavampaa, tietotaitoisempaa porukkaa sieltä löytyy. Ihan mahtavaa, että tällaisia ihmisiä löytyy Suomesta. Tulevaa kautta aloitetaanko talvesta? Mitä talvi tuo tullessaan? Talvi tuo tullessaan. Se tietää ainakin satavarmasti, että talvi tuo tullessaan uudet takarenkaat. Ehkä niin, epäilys on pieni, että tosiaan renkaat ei ole nyt ihan ollut 100% sitä, mitä olisi huippuaikojen vaadittu. Niin se tietää ainakin, että keväällä lähtee uusilla renkailla. Autosta, alustasta, ehkä niin kuin takaiskarit, jouset, täydelliset tähän. Nelilinkeistä olen itse suunnitellut ne joskus 15-16 vuotta sitten ruutupaperille piirtänyt ja leikkauttanut laserleikkufirmassa Dokollista ne levyt ja täytyy ihmetellä, että miten silloin niin vähän asioista ymmärtäneenä niin on noinkin hyvin voinut osua reijät kohilleen, että en niin kuin täydelliset on, mutta niiden kanssa pärjätään. Sinne jotain pieniä muutoksia, ehkä jotain liukuja, portaattomia säätöjä, jotain tällaista. Siinä on hyvä lähtökohta sinne. Vaihteisto on toiminut ihan loistavasti, niin kuin turbiinikin. Ne on täysin niin kuin mitä on odotettukin. Moottorin osalta ei tällä hetkellä ole varsinaisesti mitään parannuksia niin kuin ajatuksista, koska kaikki toimi kesän aikana todella hyvin. Öljynpaineita haettiin alkukesästä vähän korkeammaksi, kun siellä on tiedossa, että nostajalaakkoja tai nostajien kautta päästetään vähän liian paljon öljyä yläkertaan, niin sieltä rajoitettiin öljynkiertoa, niin saatiin vähän pääöljykanavaa painetta nostettua ja se onnistui pienellä päivän projektilla, joutui vähän purkamaan mottia. Samalla tarkastettiin vähän juttuja sieltä. Muutama kiertokangen laakeri käytettiin auki ja nähtiin, että ei ole mitään laakerivaurioita tapahtunut. Ei muuta kuin osat takaisin kiinni ja takaisin radalle. Siinä on oikeastaan tälle kesälle suurimmat tekniset työt moottorin osalta. Ja siis pientä, tiedetään siellä on osa osista on vanhoja käytettyjä, niitä harkiten uusitaan venttiilikoneistosta. Esimerkiksi nostajat on sellainen, mitkä on harkintalistalla seuraavaksi kesäksi, ettei niiden kanssa tulisi mitään ongelmia. Auton etujousitus, se on ehkä tällä hetkellä suurimman mietinnän alla, että sinne tarvitaan parannusta, että saadaan painon siirtymää toteutettua läädöissä paremmin, eli auton keula pyrkisi herkemmin ylöspäin ja saataisiin paino siirtymään sinne takapyörille, niin siinä on melkein tämän syksyn niin kuin isoin porkkana purtavaksi, että saadaan ratkaistua, että millä voi sitä lähteä seuraavaa kevääseen toteuttamaan. Mutta muuten niin aika täydellistä. Kehikkoleimassa, lisenssitaskussa. Kuski voi vähän skarpata vielä reaktioaikoja, pienet muutokset autoon. Seuraavan keväänä startataan No Prep Challenge 2024. Me ollaan ainakin mukana. Toivottavasti kaikki tämän kesän muutkin osanottajat on siellä ajamassa. Ja mitä muita kyläkisoja, mahdollisesti jotain Ruotsin vierailuja. Se olisi kyllä ihan mahtavaa. Tänä kesänä käytiin pojan kanssa katsomassa Street Weekia. Tosi makea tapahtuma. Tosi hienoa nähdä suomalaisia siellä. Voisi joskus nähdä itsensäkin siellä osanottajana. En tiedä, onko meillä vielä eväitä. Katsotaan, missä vaiheessa eväskassi on niin täynnä, että sinnekin voitaisiin lähteä. Siinäpä niitä seuraavan kevään suunnitelmia.